Nyt esittelemme uutuustuotteen Clear Away, eli korjaa pois astian. Sen voit kiinnittää kaapistojen oviin ja laatikostoihin. Clear Away on loistava apu, kun käsittelet kasviksia. Voit pyyhkäistä hetkessä pöydän puhtaaksi kuorista ja muista jäämistä. Säästät sekä aikaa että vaivaa. Voit siirtää sitä paikasta toiseen aina sinne, missä työskentelet. Kasvisten kuoret siirrät helposti suoraan kompostiin Clear Awayn avulla. Mikset pitäisi työtasoasi siistinä? Laita vain Clear Away lieden lähettyville ja siirrä munankuoret sekä muut jätteet suoraan astiaan. Äläkä laita teepusseja tiskialtaaseen, vaan suoraan Clear Away astiaan. Työskentely keittiössä helpottuu, kun sinun ei tarvitse juosta edestakaisin roska-astialle. Kerta riittää. Näyttääkö keittiön laatikostosi tällaiselta? Clear Away voidaan laittaa myös laatikostojen ja kaappien sisäpuolelle. Ja näin hyödynnät käyttämättömän tilan. Tulet huomaamaan, kuinka korvaamaton apu Clear Away on. Leivonta on hauskaa, mutta jälkien siivous voi monesti olla kurjaa. Työskentelytaso on hetkessä siisti jauhoista, sokerista ja pähkinöistä. Myös kaikki nesteet voit pyyhkäistä suoraan Clear Away-astiaan. Clear Awaylla on useita käyttötarkoituksia keittiössä. Ja voit huuhdella siinä myös hedelmiä ja vihanneksia. Voit säilyttää siinä siivousvälineitä. Säilytät siivousliinat, harjat sekä puhdistusaineet piilossa. Clear Awayssä säilytät tavaroita, erityisesti kaikkia pientä, mikä yleensä katoaa laatikostojen pohjalle. Clear Awaylle voit löytää paljon uusia käyttötarkoituksia kotona. Vaikkapa kylpyhuoneen batteriin kiinnitettynä. Saat heti lisää säilytystilaa käyttöön. Ota Clear Away tästä ja maksa lähimpään kassaan.